Mikä tilanne? Yhdessä räkissä on jo virrat. Pöytäkytkimiä tässä vähän konfataan ja korjataan pientä konfikäpyä, mikä kävi tuossa alkutunkkauksessa. Käytännössä kaikille pitää vähän sanoa aikaa. Pittikö pöydätkin tehdä? Me pitää rakentaa. Me ajateltiin, että me laitetaan veistämö tuonne pystyyn sitten ensi kerralla. Ja... Vuorokausi aikaa, tuleeko valmista? Kyllä se taitaa tulla valmista. Siellä jo hyvää vauhtia tulee kuitua pöytiin asti ja sitten nyt alkaa tästä nämä pöytäkytkimetkin leviämään sinne, että en mä nyt näe miksei tää vuorokaudessa tulisi valmistumaan. Täällä on joka paikka täynnä hirveitä räkkejä ja kytkimiä ja sitten täällä on yksi mies, jolla on yksi kytkin. Hakee vielä paikkaa. Se on hyvä katsoa tarkkaan, että mihin se tulee. Pitää kalkuloida tarkasti, mihin se menee. Paljon teille järkkäreillä menee ruokaa? Pitäis kysyä tuolta kokkitiimiltä. Mä oon Tiia Santaniemi Ladartia ja vastaan Vectoraaman staffin ruoasta. Aamusella keiteltiin 16 kiloa perunaa ja jauhelihaa oli 8 kiloa ja sitten kinkkua oli 9 kiloa tuohon kinkkukiusaukseen. Kyllä sitä menee. Onko väki? Eroni, mä kasaan verkkoon. Langaton. Paljon tulee tukiasemia? Tällä hetkellä ainakin 13. Mukaan lukien sekä ulkokehä että sisähalli. 5 GHz vai 2 vai kumpaankin? Molempiin. Riittääkö se sinne? Mitä täällä tapahtuu? No me pöytä noita kuituja vetään pöytäkytkimillä. Jokaiselle pöytäriville tulee itse asiassa niinku 12 kuitua. 12? Se niinku 2 per kytkin, 2 paria per kytkin. Nyt on vielä alle vuorokausi aikaa. Tuleeko valmista? Helposti. Kuossa. Niin ja vankka kokemus. Aivan. Paljonko täällä kulutetaan virtaa? Sitä pitäisi kysyä varmaan sähkötiimiltä. Näissä on kapaa. Näissä on 16 amperin sulake näissä. Siinä suomalainen lämmittää saunan pari kertaa vissiin kuitenkin. No siis kolmannenkin kerran. Kyllä. Pari tuhatta kertaa. Koska se on niin lyhyt aika kuitenkin, muutaman päivän. Sitten jos verrataan siihen, että paljonko niin kuin joku kuuman veden tuottaminen asunnossa vie sähköä tai muuta vastaavaa. Se on sitten ihan nappuloita siihen näin. Hei, meillä on kuva. No niin nyt. Ei ole elävää kuvaa. Johtoportaan hommia. Näyttää, että oli ongelma mikä tahansa, niin ratkaisu on 2-2. Kyllä. Tää lankaa kerää.